Nyt ollaan oikealla puolella. Käytiin tuolla. Tuolla on hieno paikka. Vahingossa mentiin, mutta kannattaa silläkin käydä. Tämä Niemenkärki. Se on hieno paikka. Täällä näitä polkuja riittää. Sitten on vielä semmosia karttaa merkitty. Tästä karttaa seurata koko aika. Ei tässä ei pysty keskittymään kahteen asian kuvaamiseen ja kartan seuraamiseen. Mieluummin hoidan tätä kuvaushommaa sitten. Joskus vilkaisua kartasta, jos ei tiedä missä mitään se lehittää sijaintia. Mukava ropisoo sadettua varjoa. Tulee niin lapsuus mieleen, kun tulee semmoinen mieleen, kun rakennettiin kakarana jotakin majoja tonne mehtiin ja laitettiin muovi sinne päälle ja sitten mentiin sateella ihmettelemään ja syömään jotakin merkkareita, merirosvorahoja. Merirosvorahoja. Kauhea pussillinen. Tai ne oli niinku pieniä pusseja verrattuna nyky. Rupes taas satan äsken. Joo. Mitä nykyään tuolta ostetaan? 70-luvulla joskus. Suopursun tuoksuttuna. Aika voimakkaana tässä. Tämmönen märkä metsä tuoksuu vähän erilaisesti tai kuiva. Aina erilainen ympäristö muuttuu sateella ja aurinkoisilla ja eri vuoden aikoina. Ja nyt tulee se polkurista, niin katsottiin tästä kartasta äsken. Tämä on se polkurista. Niin, tästä pääsee takaisin sinne. Niin, näin minä luulisin näin. Niin, niin tuossa on se lukee. Joo, Huosivirta Iikoski. Vai onko se tuonne toi? Missä tämä on ollut? Ja se on kaatunut siitä vai? Joo. Ja se on kaatunut siitä. 1,9. Kierretään tämä. Tämä on hieno. Hieno reitti. Saa maastopyörälläkin ajaa tässä. Joo, tästä menee risteet. Mennään suoraan tästä.
maastopyöräreitti jatkuu tänne. Tässä onkin hyvä pyörällä. Ympärä hyvä polku. No, siihen on mahtava kyllä. Hakattu aikoinaan mehtä, ei jätetty joku siellä suuria puita kasvamaan. Sade jatkuu. Pitkä pala kangasmännikköä tuossa oli ja nyt tullaan taas järvenrantaan. Kengät imee kosteutta kyllä tehokkaasti tässä. Koritexikenkä. Vähän tuntuu jo sukattomasta. Varpaan kärkien korttimäärä, ettei se haittaa. No, käyt hakemassa. Käyt hakemassa alusta. Tää paitaa pois. Välipaita. Turhaan ei nyt jo hikoiluttaa uviksi. Nyt sataa kyllä kunnolla. Ropina vaan kuuluu ja hienosti kuplii tuo järven pinta. Tuolla vastarannalla näkyy olevan joku monen laavu. Ja mikä tuli paikka. Ja teltta näkyy sininen. Teltta siellä. Joku monen tuli paikka siellä. Siinä olisi penkki, niin mä siis persit kastu.
No niin, tästä mennään näköjään suoraan pyöräreitti. Joo, tänne sininen. Mistä ei jaksa karttaa katsoa. Pitää mennä tänne suuntaan. Varmaan menee samaan paikkaan tuo kiertää vaan tuo pyöräreitti tuolta oikealta. Iikosta on tultu 3.3, mutta mistä, oliko se tuosta oikaisu tuosta vai mistä? Varmaan siitä. Vuosikosken. Hankala lukea näitä näin läheltä, kun kesä lukee. Vuosikosken huikkonen. Hankala lukea läheltä näitä. Tästä näkee. Hakokosken hujaus on tuonne oikealle. Vuosivirta 700 metriä. Puukkojärvi 4.2 vasemmalle. Hakokoski 2.3 vasemmalle. Ja mennään tänne suuntaan. Vuosivirran suuntaan. Joo. Joo, siinä se virta menee. Kohta pitää tulla se. Tämä ei osaa vaikka kääntyä. Niin, no, mehän on käännetty jo tänne päin takaisin. Niin? Ne. Ei me takaisin sinne mennä. Eikö? Me kierretään. Luontokeskuksen kautta. Jaa, okei. Matala on virta. Tästä voisi olla haasteellista mennä kanootilla nyt. Justiin varmaan pääsis tuolta. No joo. Mutta hyttys. Ihan liikaa. Pysköhän heti kiinni. Tuolta me tultiin. Lähetään nyt tänne takaisin. Suunta takaisin. Tästä nyt tulee sitten semmonen kiertoreitti, en tiedä kilometrimäärää, mutta täältä lähdetään menemään näitä harjoja pitkin takaisin luontokeskukseen ja siitä kävellään sitten autolle. No hieno. Torkon luikki tässä. Tässä se on. Tuli paikka. Ja hieno paikka. Puitakin on. Ihan mitä poltella. Kirves ja onko sahaa? Sahaa ei näy. Siitä vaan kahvipannuun vettä suoraan. Siitä voi ottaa kahvipannuun vettä suoraan. Ei sinä nyt vitti tulilla istua, kun sattuu. Ja mennään tuosta virran yli. Hieno joki. Matala joki.
Aika hyttyviä tässäkin. Ei mitään hirveästi jostain muuta. Ei ole ketään tullut vastaan. Nyt lähdetään menemään tätä harjua pitkin takaisin luontokeskukseen. Kyllä tästä varmaan joku 8 kilometriä. Arvioit, mutta täytyy tarkistaa sekin asia. Torkon luikeasta tultu 100 metriä. Kiikosta 3,5 oikealle. Huosiuksen huikonen. Tultiin oikealle. Laukkujärvenne on vasemmalla 57. Huosi virtaa kohti. 0,5 kilometriä. Takaisin päin tästä kun mennään. Ei viitti käydä noilla Laukkujärvellä ja Puukkojärvellä. Tulee vähän liian pitkä reissu. Tulee vähän liian pitkä reissu. Se on sille eväät mukana. Ei oo. Takaisin vielä. Ei niin, mutta meinaan, että... Joo. Tuolla oikealla puolella vesi ja samaten vasemmalla puolella. Hieno, korkea harja. Komean näköistä. Siinä on parkkipaikka, nuotiotulipaikka, näkyy tuo teltta. Sininen teltta on tossa, mikä näkyy tuolta toiselta puolta asti. Luontokeskus 3 kilometriä. Tuonne vasemmalle. Kokalmus 7,4 vasemmalle. Lipposen salami vasemmalle 5,9. Mä käyn tuolla. Kahteen.
vuosivirta. Vuosivirta. Tämä on vuosivirta. Eikö tiedä, missä me ollaan? Tässä pitää se lamppu syttää tässä kohdalla. Me ollaan tästä menty autoon. Tästä mentiin autolla eilen. Vuosivirta. Nyt vasta välähti kanssa, kun näin tämä tie tässä. Tämä oli tässä. Tuossa se silta ja vuosivirta. Ja tästä voi 3 kilometriä luontokeskuksessa. Tämä ei... Paitsi nämä... Ja tuo polku tietenkin... Niin. Niin kuin autolla kun ajaa, niin sitä ei tunnukaan ne kilometrit. Niin... Se kiertää tuo polku sitten. Ja kun autolla ajaa, niin tuntuu, että tähän tuo kilometri menee hetkessä. Täh? Ei, me sinne mennään. Mennäänpä virran yli. Jos et halua jatkaa pitempää matkaa. Tää näin rupeaa olemaan nämä Hossan polut näin ainakin. Tässä lähellä jo joskus. Toinen kerta täällä reissussani. Niin. Lihapyöritelle mentiin tuosta. Missä tuli vastaan polkupyöräilijöitä ajavat rinnakkain? Sitä mä ihmettelin, kun ei ne väistänyt ollenkaan. On siinä komea virta. Siitä mennään vasemmalle. Vettä. Ei, vettä tulee näin vaan. Ei tässä jano ole. Luontokeskus 2.7. Siitä on vielä kilometrin verran. Autolla luontokeskuksesta. Paljon. 5.5. Tästä vielä tulee sitten... Kuinka paljon? Oho, tää menee. Mielet näkymät. Ottakaa jos ottaa. Ei. Ei se...
Ei se kyllä sotkaa. Haastavaa mennä tämän ison sateenvarjon kanssa täällä puitteen sisässä. Pohkeen se tuntuu kyllä. Tää jumissa. Kengät alkaa olemaan ihan märät. Tuossa menee se tie alalle. Vähän korkealla ollaan. Menee matkailuauto. Turistit lähtenyt liikkeelle. Mustikkamastoa on kyllä hyvin. Siinä on puu alkanut kelottamaan tuo mänty. Kuori lähtee, kaarna lähtee pois. Eliöt kovertaa se kaarna pois.
tuli vastaan 4 henkeä. No ensimmäiset tänä päivänä tällä reissulla, jotka tuli vastaan sateenvarjojen kanssa. Porukat meni. Aina vaan nostetaan korkeammalle. Merkkipuu kaatunut kello. Tässä komeita keloja. Konkela. Ei viitti kuvata ylöspäin, kun kastuu kameran linssi. Konkela siinä. Parin kilon konkela. Kevää mäntyä. Siis ei tästä varmaan. Ei tästä varmaan. Ei varmaan, että ei tästä, mutta tuolta takaa. Ja tuolta takaa mentiin. Tuolta mentiin rantoja. No hieno hiekka. Luontokeskus 1.6 oikealle. Voisi mitellä sen. Ei, mutta mennään sinne autolle, se on. Päästäänkö me tästä sitten vasemmalle? Joo. Ennen meni kuin tähän suuntaan. Ei jaksa kaivaa karttaa. Mennään vaisteen. Ykkösvaltaja saa vaisteen varassa. Tuo tulee mennä sen tietoon. Joo.
En tiedä, mutta kai se... No, saanpa. Kai se menee... Joo, katsotaan. Tässä näitä menin tässä näitä polkuja. Jos se puikkaa sinne jonnekin tuohon. Tästä tässä lähemmäs tuota. Parkkipaikkaan tässä meidän auto. Siinä on paljon mennyt kelopuista nurin. Mäkin luulen vähän niin. Minnekä tää muualle mennäs kuin sinne? Iikoskolle päin. Täältä on hakattu puita joskus. Kyllä tämä tuntuu jaloissa. Vannat vaellukset tuntuu jaloissa. Kerkeä palautumaan ihan täydellisesti. Iikoski. Nyt ollaan täällä autolla taas. Kahdeksan piste yhdeksän kilometriä. 2 tuntia 38 minuuttia.